Morjesta, morjesta kaikille. Pitkästä aikaa on ollut tuollainen luova tauko, tai voisiko sanoa, että vähän luovuusblokki ollut päällä itselläni muutaman tai pari kuukautta tässä oikeastaan tämän kesän ajan. Ja en ole saanut tehtyä kauheasti videoita enkä myöskään blogipostauksia, mutta nyt tunnen, että tilanne alkaa selkeytyä ja saan taas itsestäni ulos sitten tuotettua tätä outputtiakin maailmalle. Ja tällä videolla aion puhua hieman naiseudesta. Ja meillähän on nyt tullut hyvin naiseuden voimaan uusia blogaajia, mikä on mahtava juttu, koska me halutaan niin kuin tosi paljon erilaisia naisia sinne ilmentämään sitä omaa kehittymistään ja sitä kautta tukemaan ja kannustamaan muita myöskin tähän henkisen kasvun tielle, itsetutkiskelun tielle, mutta myöskin sitten pyrkimään eteenpäin elämässä ihan niin kuin fyysiselläkin tasolla, koskien sitten rahaa tai ihan mitä työpaikkaa tahansa. Mutta joo, tämän videon tarkoitus tosiaan on sitä käsitellä niin kuin omasta näkökulmastani naiseutta, mitä se itselleni merkitsee. Ja meidän blogaajat tulee sitä varmasti joko videoblogiin tai sitten kirjoittajien käsittelemään myös sitä naiseutta heidän omasta näkökulmastaan. Ja se on tosi mahtavaa, kun on meilläkin nyt jo, olisiko meillä 11 kirjoittajaa tällä hetkellä, jos kaikki saisi niinku tuotettua sen oman näköisen jutun ulos siitä, mitä se naiseus oikeasti on, naisena oleminen on tässä ajassa ja mitä se itselle merkitsee. Niin, niitä on paljon erilaisia tarinoita ja erilaisia lähestymistapoja siihen tai tähän aihealueeseen ehdottomasti. Ja viime kuukausina, kun ollaan Heidin kanssa taas kerran syvennytty tähän naisen voiman eteenpäin viemiseen, on ollut tosi haastavia hetkiä, että laitetaanko kokonaan pillit pussiin vai mitä tehdään ja miten niin kun saadaan tämä oikeasti niin kun tuottamaan sitä lisäarvoa teidän kuulijoiden ja lukijoiden elämään, niin siinä on ollut meillä, niin kun mulla ja Heidillä, koska ollaan tämä perustajat, tämän naisen voiman, niin on ollut sellainen synnytystuskaa kyllä välillä ja ollaan käyty niin kuin ihan välillä niin kuin huonossakin hengessä niitä keskusteluja, mutta koska meillä on sitten taas se intentio ja ymmärrys siitä, että näin ne asiat vaan syntyy ja joutuu itsessään kohtaamaan niitä pimeitä puoliakin, varjopuoliakin, ja ollaan niitä peilattu hyvin toisillemme, niin mä uskon, että tästä nyt lähtee syntymään aika mahtava juttu. Kyllä, mutta nyt mä tästä asiasta myöhemmin, joten pysykää kuulolla. Tämä on ollut tosi opettavainen prosessi meille molemmille, ja mä uskon, että tästä mitä me ollaan käyty Heidin kanssa läpi, niin on teille niin kuin ihan älyttömästi hyötyä myöskin, kun me pystytään sit tuomaan niin kuin ulos sellaisena rehellisenä, mitä siinä on niin kuin kokonaisuudessaan tapahtunut. Joo. Tässä aina kun sivuhuomautuksena tässä, kun tekee näitä videoblogeja, koska sä näet itsestä tuosta koko ajan, niin on tukka vähän huonolle, eli se ajatus lähtee vähän sen harhailemaan. Mutta nyt sitten tänään videopostauksen siihen itse aiheeseen, eli naisena olemiseen. No itselle se edustaa sellaista kaikkea. Mä rakastan olla nainen. Ja nyt viime kuukausina se on vielä tullut enemmän sitä hyväksyntää siihen, että mä rakastan olla nainen niin kuin tavallaan omalla tavallani. Koska ulkopuolelta itse on ainakin imennyt aika paljon jotain tiettyjä ehdollistumia, mitä on olla nainen ja miten pitäisi olla nainen. Niin nyt viime kuukausina on tullut itselle sitä koko ajan, kun on joutunut hyväksymään tiettyjä puolia itsessään ja myöskin sen hyväksynnän kautta on sitten oppinut arvostamaan niitä. Eli tosiaan niitä varjoja ja niitä on tullut nyt käytyä hyvin liittyen tähänkin aihealueeseen niin läpi. Ja itselle ehkä se suurin kysymys on että voinko olla, koska tuntuu niin kuin esimerkiksi naisen voimassakin on hyvin tällaisia feminiinisiä, kevyitä naisia tai koen sen niin ja se on mahtava juttu. Ja itse on sitten välillä sillä, että kun en pysty oikein samaistumaan tähän juttuun, että itsellä on se hyvin, jos puhutaan tästä maskuliini-feminiini-energiassa, niin mulla on tätä maskuliini
energiaa aika paljon. Eli se on hyvin sellaista niin kuin eteenpäin menevää, suoraviivaista. Sitten mulla on niin kuin persoonallisuustyyppi, kun mä joskus kirjoittelinkin siitä, että enneagrammin 8, niin se on hyvin tällainen tyyppi, joka pystyy aika helpolla laittamaan ne tunteet syrjään ja siltikin niin kuin toimimaan ihan tosi hyvin ja niin kuin hyvällä tavallakin tässä elämässä. Ja jotenkin, mutta sitten mä oon huomannut, että monesti niin kuin mun tätä energiaa saattaa pelätäkin, ja totta kai kun on stressissä ja tällaista, niin se on, saattaa olla hyvin sellaista karkeaa ja tällaista. Mutta se on myös jotenkin sitten, että itse on hyväksynyt sen, että okei, että mä saatan tuoda hyvin voimakkaasti asioita ilmi ja ehkä vähän mustavalkoisestikin ja näin, mutta se on osa mua. Ja mun naisena olemista myöskin sitten, että jotenkin mulla on sellainen mielikuva ollut, että ei nainen voi käyttäytyä näin esimerkiksi. Että, mutta totta kai tässä on niin kuin nyansseja niin kuin tosi paljon, että en tarkoita sitä, että pitää olla ilkeä tai jotain tällaista, en missään nimessä, vaan ennen kaikkea, että niin kuin pystyy olemaan se itsensä ja hyväksymään itsensä sellaisina niin karkeina puolinankin. Ja sehän just niin tässä naisena olen prosessissa, niin tämän, uskon, että tämä on tosi paljon luonnollisempaa naisille sitten niin kuin mennä sinne sisälle ja tutkailla näitä puolia ja ehkä niin kuin kehittyä tällä tunnepuolella, koska on tai koen nyt, että on tässä menneenä kuukausina, kiitos meidän sen piirin, missä paljastetaan näitä syvempiä tunteitamme, niin mä oon päässyt tunnetasolla myös kiinni hyvin vahvasti niihin niin kuin omiin blokkeihin. Sitten. No, tää on pitkä tarina, en tähän sitä blokaukseen nyt, tai postaukseen nyt niin kuin ala erittelemään sen kummemmin, mutta naisena oleminen on itselleni vielä, no, se on sellaista niin kuin aika hauskaa, siis mulle kuuluu siihen sellainen huumori, ja se voi olla hurttiakin huumoria joskus, mutta sellaista niin kuin, että se on sellaista kepeää se oleminen ja niin kuin hauskaakin, mutta että siinä on sitten myöskin vastapuolena, että puhutaan sieltä syvemmältäkin tasolta, just niistä omista tunteista ja tuntemuksista ja häpeästä ja aika tällaista isoistakin aiheista, että siinä on kaksi puolta hyvin vahvasti kyllä itsellä siinä naisemmissa olemisessa, että tykkää sitä kepeydestä ja sellaisesta, haa, no joo, tehdään vaan, ja ollaan siellä vähän niin kuin pintatasolla enemmän, mutta sitten tykkään myös mennä sinne niin kuin syvemmälle, mutta mulle se ei ole sellainen niin kuin paikka, että mun siellä kauheasti tavallaan tarttisi olla siellä syvemmällä tasolla, siellä tunteissa koko ajan, vaan enemmänkin tykkään myös olla tässä, mutta niitä ihmiskohtaamisia, ihmisiä tarvitsen elämään, joiden kanssa päästään sinne sitten myöskin sinne syvemmälle tasolle ja purkamaan niitä omia juttuja. Sitten naisena olemisena voisi mulle merkata myöskin, no ulkonäkö, monethan, niin jos ajatellaan feminiinistä ja tällaista, niin, se on, niin kuin, monethan liittää sen siihen ulkonäköön ja sellaiseen. Itse niin kuin, mulla oli sellainen vähän niin kuin vastustuskin tuossa, no ei nyt enää vähän aikaa, mutta muutama vuosi sitten, kun irrottauduin sellaista ulkonäköjutusta paljon enemmän, niin kuin, että ei nyt mitään meikkeä ja ihan sama pitää laittaa päälle sen ja niin kuin näin. Mutta nyt se on tullut takaisin, että tykkään kyllä niin kuin laittautua ja laittautua naisellisestikin sitten. Vaikkakin oma tyyli nyt on se sellainen mukavat, rennot, urheilulliset vaatteet päällä, että senkin on nyt jotenkin hyväksynyt sen, että kun aina vähän väliä aikaisemmin oli sellainen, että kun okei, aina itsellä jotkut urheilutrikoot ja joku naikinpaita päällä, niin että se ei ole sitä naisellisuutta. Mutta nyt se on hyväksynyt senkin, että okei, se on mun tapa ilmentää naisellisuutta, että ei siinä ole niinku mitään väärää. Että vaikka kulkeekin ne tennarit ja trikoot päällä sitten. Mutta mä voin tehdä sen, jotain muutakin laittaa päälle, niin ja nauttia siitä sitten, kun on se mekko esimerkiksi juhlatilanteessa ja näin päällä, niin siitä tavallaan siitä omasta olemuksestani ja siitä. Naisena oleminen on hyvin niin kuin kokonaisvaltaista. Siihen kuuluu elämän koko kirjo ja naisena olemiseen kuuluu ehdottomasti itselleni äitinä oleminen. Eli tässä on joskus sanonutkin se jossain, että en varmasti olisi tässä kohtaa menossa elämässäni tai tällaisessa tilanteessa, että puhuisin tästä naiseudesta, jos ei mulla olisi lapsia. Ja etenkin kun esikoinen syntyi, niin sen jälkeen alkoi omassa niin kuin olemuksessa ja kehossa tapahtuu niin kuin ihmeitä. Ja ensimmäistä kertaa pitkin aikoihin pääsin tavallaan siihen omaan naiseuteen
ja sellaisen niin kuin nainenhan luova, niin että on pystynyt synnyttämään ja luomaan näin mahtavan olennon, niin siihen omaan sellaiseen olemukseen johonkin tosi syvälle pääsi käsiksi. Ja se synnytys itsessään oli sellainen, että pääsi sellaiseen villinainen energiaan käsiksi siellä sitten, niin se jotenkin eheytty itseäni niin kuin naisena. Voin kyllä sen sanoa, ja olen siitä kirjoittanutkin synnytyksestä. Ja no, äitiydestäkin jonkin verran sitten, mutta se on kyllä ehdottomasti, on kiitollinen siitä, että on siitä niin kuin päässyt, tai on päässyt kokemaan niin kuin äiteyden, että joo. Nainen synnyttää, mutta nainen on hyvin rohkea ja myöskin, nainen on rohkea ja se on myös hyvin voimakas, ehdottomasti. Että sillä on kyky kantaa sitä maailman tuskaa hartioillaan ja silti sitten eheyttää sitä, koen sen niin, että me se pystytään tekemään niin kuin sitten, että vaikka on se tuska päällä, me pystytään tekemään se sillä lailla rakentavasti ja luomaan sitä hyvää tosi vahvasti, että kun me päästään sen pinnan mielen ja pinnan alle, niin meillä on se vahvuus itsessämme sitten luoda oikeasti niin kuin hyviä juttuja tähän maailmaan. Joo. Mutta tästä voisi niin kuin naiseudesta, se on hyvin moninaista itselläkin myös, ja sen niin kuin, se naisena oleminen, niin se ilmentyy monella eri tasolla ja tavalla. Nainen on mysteeri. Se on vieläkin, vaikka itse on nainen nyt ollut 34 vuotta, niin on itselle niin kuin vielä mysteeri, että sieltä löytyy aina uusia puolia, ja nainen on valmis niin kuin seikkailuun ja menemään sinne kipeisiinkin aihealueisiin, jolloin se sitten taas pystyy aukaisemaan itseänsä. Ja sitten taas tuomaan sitä. Mä uskon siihen vahvasti, että mitä enemmän niin kuin itseään aukaisee ja tätä myös naiseuttaan aukaisee, niin sitä niin kuin paremmin pystyn tuomaan niin kuin maailmalle ja lähipiirille niin sitä hyvääkin sitten ulos. Että se on kyllä ihan tosi tärkeä asia itselleni ja se suurin syy, miksi haluan niin kuin olla tällä tiellä ja kohdata niitä kipeitä juttuja, kasvaa naisena, ihmisenä, niin on juurikin se, että on tosi niin kuin haluaa oikeasti tuottaa maailmaan hyviä juttuja, haluaa niin kuin tuoda, haluaa niin kuin naisena eheyttää ehkä justiin itseni kautta myöskin tätä maapalloa, koska uskon siihen tosi vahvasti, että meillä se on. Ja mitä enemmän me naisena eheytetään itseään, niin sitä paremmin sitten myöskin tullaan kokemaan itsemme tarpeellisiksi ja olemme oikeasti tarpeellisia maapallollekin. Et se on tälle hyvin suuri näkökulma ja se maapallohan ihan älyttömän, niin kun, että se on niin laaja käsite ja mitä sillä nyt sitten tarkoitetaankaan, mutta tällä hetkellä tarkoitan sitä lähinnä, että kun itse avaan itseäni ja naiseutta, niin sitten pystyn olemaan lähipiirille enemmän niin kun hyvä ihminen ja sitten se tuottaa taas niin kun moninkertaisesti lisäarvoa ja se menee perhosefektillä sitten kasvaa. Jäiköhän tässä nyt sanomatta. Sen mä haluaisin niin kuin naiseudesta vielä sanoa, että se voi olla niin kuin se ulkoinen sitten ihan mitä vaan. Se ei katso, että sun pitäisi olla joku tietynlainen. Esimerkiksi sulla, mä oon tehnyt itse tosi paljon myös tätä kehon eheytysprosessia. On itsellä tosiaan se urheilutausta, fitness-tausta. Ja nyt tämän toisen lapsen muuta tuli aika paljon ylipainoa. Ja nyt on sen, niin kuin tavallaan sen asian kanssa kipuillut sitten, että miten, kun ei olekaan lähtenyt sulamaan niin paljon, että voinko hyväksyä kehoni ja näin, että se on tosi lähellä itselläni sydäntä ja uskon vahvasti myös siihen, että ja siitä tunkin puhumaan vielä paljon, että sen, kun sitä kehoa lähtee oikeasti arvostamaan ja hellimään ja näin poispäin, niin sit sitä saa niin kuin oikeasti avattua aika paljon niin kuin itsessään solmuja. Se elämästä tulee oikeasti tosi paljon helpompaa ja antoisampaa. Ja nyt olen sitä prosessia tehnyt itsessäni läpi, käynyt tuota sitten. Katsotaan. Meni mustaksi kuva, näitte varmaan, kun vauva itkee tuolla. Mutta joo, mä haluan sitä ulkoisesta vielä sanoa yhden jutun, että tosiaan sä voit olla ihan missä tahansa työssä, sä voit olla missä parisuhteessa tahansa, tai olla sinkku, tai olla mitä tahansa. Se, niin kuin se ulkoiset ei niin paljon sano, miten sä ilmennät sitä oikeasti, sitä naiseuttaas.
sä tosiaan voit olla urheilija tai vaikka lukkopainija, ei ole väliä sillä, mutta se just, että mitä sä niinku tavallaan, onko sä kohdannut niitä asioita, annaksä kuitenkin niinku tavallaan, ootko sä esimerkiksi sillä tiellä, millä sun kuuluu olla oikeasti, se on myös yksi sellainen intohimoni, että sen sydämen äänen tai sen kuuntelu ja mennä sitä kohti sitten rohkeasti, se rohkeus ottaa niitä askeleita, niin se on niinku tosi tärkeää, ja nainen voi se eheytyksen tehdä vain itse itselleen. Nyt tämä juttu alkaa mennä vähän sekavaksi, koska kuulen, että vauva itkee, hän on tuolla mun miehen kanssa, mutta kuitenkin tulee heti sellainen, että vaisto, että nyt pitäisi mennä kohta sinne, niin en höpytä enempää, 15 minuutin video. Itse tykkään, sen verran sanon, että itse tykkään kuunnella näitä videoita, kun on vaunulenkillä tai missä vaan tällaisen, joskus ajan autoa, niin on kuulokkeet päässä ja kuuntelen tai pyöräilen tai näin, niin kuuntelen näitä paljonkin sitten, että en itse kanssa niin kuin istu koneella ja katso, vaan on aina liikkeessä, kun kuuntelen näitä. Mutta ei mitään, mä toivotan sulle hauskaa päivän jatkoa ja palaamme asiaan varmasti aivan pian, koska haluan tehdä videoita ja näitä ja myöskin kirjoittamisblogauksia sitten. Mutta kiitos sulle, jos jaksoit kuunnella. Moi moi!